Nyt ollaan Tampereella. Sano Lasse moi. Moi. Katsotaan mihin päädytään. Me hypätään nyt kyytiin. Ei kumminkaan mihinkään. Ole hyvä. Joo, tervetuloa. Mä oon Lauri Vuohensilta. Ja mä oon Anni Vuohensilta. Ja me tehdään työkseen YouTube-videoita. Hydraulic Pressel ja Beyond the Press on meidän kanavia. Ja tänään täällä maaseudulla olisi idea mennä tuonne järvenjäälle tekemään jotain tyhmää ja sitten tehdä sitä video Beyond the Press-kanavalle ja toivottavasti saada vähintään 1 miljoona katselua. Vähintään aina. So, welcome to the Beyond Press channel. Today we are going to do some frozen lake stupidity videos, and we are going to do a lot of these, but today we are going to test can red hot lump of steel go through the ice. Noniin, nyt mennään jäälle. Katsotaan mitä tapahtuu. Tuutko meidän kanssa? Ei kannata missata tätä. Kohta on vaikea tehtävä edessä. Meidän täytyy kävellä tuonne rantaan. Kerralla pitäisi saada purkkiin. Pystytäänkö me siihen? Ei. Ei. Tulee ainakin 2 kertaa. Ainakin 3 yritystä. Vittu minenkin. Äntät hakee. Hannu kuvalle. Kaikki meni hyvin. Yritin oikein kuvata. Vaarallista toi kuvaaminen. Tuu. 3 kertaahan siinä meni ja 1 lipat tuli heitettyä. Eli kerralla purkkiin. Kyllä. Ai se hevonen. Joo. Mitä luulet, meneeks vai ei? Totta kai se menee. Lasse? Joo, kyllä se menee aika varmaan. Että... Sitten se on 3 yes, eli kyllä menee. Annin doesn't know. Kuinka video? It's quite hot. Really hot. Looks quite promising. Nyt on videot kuvattu. Oli kyllä tosi mielenkiintoista. Teidän pitää käydä katsomaan Hydraulic Press Channelilta. Oliko se kanava vai kummalle tää tuli? Se oli se toinen kanava. Toinen kanava. Niin kun toiselle kanavalle, niin sieltä näkee sitten, että mikä oli lopputulos. Menikö jään läpi vai ei? Kun mä katoin Mariannan ilmeitä tuossa äsken, niin se rupesi menemään sinne syvemmälle. Niin yritti piettää koko ajan silleen, sitä ei naura millään. Sitten alkoi tuoda niitä kommentteja, mutta ei saanut sanoa mitään. Siis oli tosi vaikea olla hiljaa, koska tulee luonnostaan se, että kommentoisi tai huutaisi tai jotain. Osattiin kävellä oikein ja olla hiljaa. Kävely on tietysti, se on tosi haastavaa. Sillä voisi lähteä kruisailemaan. Piti vielä tulla tänne fiilistelemään, kun oli niin huippupäivä. Ne tuli just kotiin, mutta vitsi, että oli kiva nähdä vähän, miten ammattilaiset hoitaa asian, koska on heillä kuitenkin 1 miljoona seuraajaa, niin kyllä he tekee jotain oikein. Mutta toivottavasti tosiaan oli hyvä video. Jos tosiaan haluat nähdä lisää mun videoita osana tätä snöörimatkaa, niin laita kanavatilaukseen. Jos haluat laittaa kommenttia, mitä ikinä, niin mä vastaan niihin mielellään. Peukku ylös, jos tykkäsit, ja ei muuta kuin me nähdään seuraavassa videossa.